Itse on noin haljellut tosiaan. Hiukan vielä siitä kasasta on jäljellä. On vähän kamera tuolla lipsahti tai kännykkä. Tossa on vielä tuo pölkky tuohon noin. Paljon tuota pölliä tosi. Ylivuotista pölkkyä ollut, että kuoret lähtee tommonen kasa sitä on tossa noin, mutta eiköhän sillä jotain keksitä. Parempaa puuttu tuo puuvajas. Tällä voi sanoa, että ihan itse on tehnyt näitä. Vähän tälleen roskasta hommaa. Tää on kun istualaa tekee pyörätuolis, mutta ei se mitään. Kyllä se siinä pikkuhiljaa. Vähän taas ulkopuolellakin tämmöstä tippunut. No. Et semmoista. Ei tää nyt kauhean pitkä video oo, mutta oon pitänyt jonkin näköinen näytä, että kyllä pyörätuolis käsikin mä osaan jotain tehdä. Joo. Ei mitään. Totuus noin. Huomenna on perjantai ja ei mitään hyvää viikonloppua kaikille vaan. Morjes.